Morjesta. Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Gira. Giro. Isso. Esse. Dois. Três. Tervetuloa taas Test Dairyn pariin. Tässä jaksossa tänään meillä on vähän tämmönen reissupäivä. Tultiin toiseen kaupunkiin tekemään vähän byrokratia-viisumi-asioita kommunilaisille. Sekä me saatiin tälle samalle reissulle järjestetty mulle sparri. Että ollaan tämmöisessä isossa kaupungissa. Ja mä en nyt oikein tiedä, mitä tarkalleen tulee tapahtumaan. Ehkä mä pääsen harjoittelemaan boksausta. Tää on MMA-sali, missä on kova MMA-jengi. Mutta mun tuttava sanoi, että hän voi järjestää mulle joku tyypin sparraamaan. Ideana sillä, että tänään niin ajatuksen tavoitteena on se, että lyödään Timo turpaan. Että joku vähän kovempaa löysi, että tietäisi vähän miltä se tuntuu. Että katsotaan mitä tapahtuu. Varmaan aika kipeitä tulee olemaan, en tiedä. Energiataso aika huono, vähän väsyttää. Ollut töitä, huonosti lukuttu töitä. Mutta eikö sitä kohtalla herää, kun adrenaliini tulee vereen. Sparraamisen treenin jälkeen sitten lähdetään tekemään byrokratiahommia. Hirveet säätöä tiedossa, pitää käydä passikuvia, pitää käydä printtaamassa. Pitää mennä kyttikselle, varmaan mennään 2 kertaa väärälle kyttikselle. Kaikkea tämmöistä sirkusta tiedossa. Varmaan aika vähän kuvataan ehkä tuota säätämistä, mutta katsotaan miten tapahtuu. Ja jos jää aikaa, niin täällähän kerkee sitten jotain muutakin touhuta ja tehdään nähdä ja tälleen. Mutta eiköhän kohta olla lätty lätisemään. Mä en oo. Kehä ja kaikki. Yeah. Alrighty, nyt saavuttiin, tai ollaan päästy salille. Claudia on täällä. Me ollaan Claudian kanssa treenattu vähän jalkoja salilla yhdessä. Ja Claudia on você profissional MMA, né? Isso. Quantas experiências você tem com combate? Eu tenho 6 lutas de MMA e 6 vitórias. 6 MMA-voittoa, 6 MMA-ottelua.
profession, eli ammattilaisena. Ja tota, Kaude ei ole nyrkkeilijä, mutta varmasti tietää 2 kertaa enemmän tai 10 kertaa enemmän nyrkkeilystä kuin minä. Joten aluksi ilmeisesti vähän treenataan nyrkkeilyä tässä. Primera nos treeno boxi, combatsi, depois tengo más sparring, ne? Si. Elikkä jälkeenpäin sitten spartaa pikkusen. Ja tota, en tiedä mitä tulee. Väsyttää ihan vitun paljon reissauttuna. Mä yhtä jaksaisin, nyt pitäis saada aamukahvi. Mä en oo aamupalakaan saanut muuta kuin muutama keksi, mutta ei se mitään. Lähetään treenaamaan. Vamos. Mä kelaan vaan tässä koko ajan, mitä mä syön tänään. Mä kelaan koko ajan, että vittu täällä on hitosti ravintolat. Mihin kaikkea voi mennä safkaamaan? Mitä pystyy syödä, jos on hampaat kipeät? Jotain mehuja ehkä. Joku tai mehuja ehkä vois mennä. No niin, varmaan mulla on vittu hampaat kipeät tämän päivän jälkeen. Hei, oon mä vähän sen tehnyt jo boksesta. Mä olisin kehorakentamassa ihan paskana jo. Kattokaa, kun mä oon ketterä. Mä osaan tää hommaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, troca base.
só lembrar uma coisa. Não. Sim. Não. Sim. Punho. Isso, punho. Punho. For you. Yeah. Ó, outra coisa. You need é... Great. Yeah. Isso. Aí eu. Aí você. Grande. Para. Pá. Ah, não pegou. Volta. Não pode, ó. Muito grande aqui pra apanhar. Esquerda mais difícil. Esse braço mais difícil. Ok? Outro, direita, mais fácil. Aí, ok, respira, aqui, e aí, vai, foi. Stop. Aí. Dois. More. No. Yeah. Esse. Ó. É importante esse. Essa parte é finalização. Sim. Então, você precisa sempre finalizar. Finalizar. Quadril, Timo, olha só. Mas é. Bora. Yeah! Oh.
Kova, kova. Bom. Don't grab it. Bom. Sitten ollaan boksauksesta selvitty. Mennä sillä tämän laatta tosiaan, tossa vähän shokki tuli kroppaa. Varmaan kun mä oon vähän gay-treidin tyhjää mahaa, niin saat olla vähän sellainen kehu pistää pialle. Mä otin tästä vähän mustekalaa, lohta, riisiä, hedelmiä, mansikoita, aarottiva kovemman setin ja Rikula hyvännäköinen setti. Hoidetaan viisumia asioita pojille kuntoon, jatkoviisumia. Tultiin tänne hoitelemaan, niin tuojottavasti asia menee nappiin helposti. Aika pitkällä tää paikka, niin ei monta kertaa jaksa tänne tulla. Epäilen, että menee kerralla kuntoon, mutta katsotaan, mitä menee. Syödään tässä ja sitten lähdetään jatkoseikkailemaan. Poliisiasia teemme nyt eteenpäin. Me haettiin turistiviisumia. Ja sit siinä on iso lista kysymyksiä, että varallisuudesta, mitä sä täällä teet. Niin sitten me laitettiin, oltiin rehellisiä. Mä sanoin, että nää on täällä töissä meikäläisellä ja mä maksan heidän elämän ja mä turvaan nämä ihmiset. Ja ne halusivat olla 3 kuukautta pidempään täällä, että ne oppis enemmän asioita. Ja ne kielsi ton viisumin jatkeen, koska... Tää turistiviisumi, toi turistitoiminta sillä ei.
No ei se mitään, me mennään toiselle kyttikselle, me kirjoitetaan laput uudestaan ja kirjoitetaan sitten turistitarinat. Pitää vaan puhua paskaa. Tässä me taas opimme, että kun on poliisit kyseessä, niin älä puhu totta, puhu paskaa, valehtele päin naamaa, niin asiat menee paljon helpommin, paljon paremmin. Ja nyt mulla menee yksi työpäivä taas siihen, että mä reissaan tuonne toiseen kaupunkiin, toiselle kyttikselle, tekee tämän sama prosessin uudestaan. Ois vaan pitänyt puhua paskaa ja valehdella. No, näistä taas opittiin. Hyvä muistutus. Älkää puhu poliisille tuottaa.